Tervetuloa taas mukaan sosiaalilääketieteen pariin. Tämä on meidän 6. jakso ja tämä on suunnattu just sulle, joka valmistaudut Suomen lääketieteen tutkintokokeeseen. Aivan. Ja tänään meillä on todella keskeinen aihe, eli laki terveydenhuollon ammattihenkilöistä. Juuri se. Sen ymmärtäminen on ihan perusedellytys sille, että voi työskennellä turvallisesti ja laadukkaasti lääkärinä Suomessa. Kyllä. Lähdetäänpä purkaan, että mitä tämä laki ihan käytännössä tarkoittaa sitten lääkärin työssä. Mikä sen ydinasia on? No se ihan päätarkoitus on edistää potilasturvallisuutta ja myös terveydenhuollon palveluiden laatua ylipäätään. Okei, potilasturvallisuus ja laatu. Joo, ja tähän pyritään sillä, että varmistetaan ammattihenkilöiden, siis lääkäreiden ja muiden, riittävä koulutus ja pätevyys. Selvä. Mutta miten sitä sitten valvotaan? Kuka katsoo perään, että homma toimii? No, laki järjestää sen valvonnan. Suomessa päävalvojat on Valvira, eli sosiaali- ja terveysalan lupa- ja valvontavirasto, ja sitten alueellisesti aluehallintovirastot, eli avit. Valvira ja avit, joo. Ja valvonnan lisäksi laki pyrkii myös helpottamaan eli ammattiryhmien, niin kuin lääkäreiden, hoitajien ja muiden, välistä yhteistyötä. Okei, eli ei pelkkää valvontaa, vaan myös yhteistyön tukemista. Just näin. Hyvä. Mennään sitten niihin ihan konkreettisiin juttuihin. Mitkä on ne keskeiset velvollisuudet, jotka koskee jokaista lääkäriä tämän lain mukaan? Käydään näitä vähän läpi. Joo. Ehdottomasti tärkein ja varmaan se, mikä tulee ekana mieleen, on salassapitovelvollisuus. Eli et saa luvatta ilmaista kenellekään sivulliselle mitään sellaista yksityistä tai perheen salaisuutta, jonka olet työsi kautta saanut tietää. Ja tämä on varmaan aika laaja käsite. Mitä kaikkea se kattaa? Se kattaa todella paljon. Terveystiedot tietysti, mutta myös muun arkaluontoisen tiedon. Ja tosi tärkeä juttu on muistaa, että tämä velvollisuus jatkuu myös sen jälkeen, kun vaikka lopetat sen työn tai jäät eläkkeelle. Se ei lopu koskaan. Se on kyllä tiukka ja hyvä niin. Mitäs muita velvollisuuksia sitten on? No, on ilmoitusvelvollisuus syntymisestä ja kuolemista. Ne tiedot pitää ilmoittaa väestötietojärjestelmään. Okei. Ja jos perustat oman yksityisen vastaanoton tai siis laajemman palveluyksikön, siitä pitää ilmoittaa aluehallintovirastolle eli sille aaville. Joo, eli yrittäjäksi ryhtyessä tulee tämä kuvaan. Kyllä. Ja sitten tietysti potilasasiakirjat. Niiden huolellinen laatiminen ja säilyttäminen ja se tietojen salassapito, niin kuin potilaslaissakin säädetään, ne on myös velvollisuuksia. Totta kai. Ne paperit ja nykyään sähköiset tiedot on ihan A ja O. Kuulostaa jo aika kattavalta. Onks vielä muuta? On joo. Muutama tärkeä vielä. Täydennyskoulutusvelvollisuus. Eli jatkuva oppiminen. Juuri se. Pitää ylläpitää ja kehittää sitä omaa ammattitaitoa koko uran ajan. Sitten pitää noudattaa Valviran ja aavin antamia määräyksiä ja antaa niille tarvittavat tiedot, jos ne kysyy valvonnan takia. Selvä. Viranomaisten ohjeita seurattava. Kyllä. Ja sitten on pakollinen potilasvakuutus. Se pitää olla kunnossa, jos jotain vahinkoa sattuu. Joo, se turvaa sekä potilasta että lääkäriä. Niinpä. Ja viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, on riittävä kielitaito. Pitää pystyä kommunikoimaan potilaiden kanssa turvallisesti ja ymmärrettävästi. Todella tärkeä pointti sekin. Kiitos. Tässä tuli velvollisuudet aika selväksi. Ne asettaa ne raamit sille vastuulliselle toiminnalle. Mutta onhan lääkärillä myös oikeuksia tämän lain nojalla? Toki on. Ehdottomasti. Kun olet saanut laillistuksen, eli sulla on lupa toimia lääkärinä, niin sulla on oikeus harjoittaa lääkärin tai erikoislääkärin ammattia. Se perusoikeus. Joo. Ja siihen liittyy ihan keskeinen ammatillinen autonomia. Eli oikeus ja myös vastuu päättää potilaan lääketieteellisestä tutkimuksesta, taudin määrityksestä ja hoidosta. Eli sä teet ne kliiniset päätökset. Juuri niin. Parhaan osaamisesi ja tieteellisen näytön mukaan. Ja tähän päätösvaltaan kuuluu varmaan myös se lääkkeiden määrääminen. Kyllä, se on olennainen osa hoitoa. Oikeus määrätä lääkkeitä kuuluu tähän. Okei. Sitten sulla on myös oikeus ja usein velvollisuuskin antaa erilaisia lääkintölaillisia todistuksia ja lausuntoja. Niin, just ne ajokorttitodistukset, sairauslomatodistukset ja muut sellaiset.
Joo, just ne. Tai lausunnot vakuutusyhtiöille ja niin edelleen. Ja vielä yksi, vähän teknisempi juttu, saat käyttöön yksilöintitunnuksin. Se on sellainen numerosarja. Mikä se on? Sitä käytetään hallinnollisissa yhteyksissä, niin kuin resepteissä ja potilastietojärjestelmissä. Se ei itsessään sisällä henkilötietoja, se on vaan tunniste. Selvä juttu. No siinäpä tuli tiivis, mutta todella tärkeä paketti tästä terveydenhuollon ammattihenkilölaista, sen tarkoitus ja ne sun keskeiset velvollisuudet ja oikeudet lääkärinä Suomessa. Tämä on kyllä ihan kriittistä tietoa, ei vaan kokeeseen, vaan ihan siihen päivittäiseen työhön. Nimenomaan. Näiden säädösten tunteminen ei ole mitään ulkoa opettelua vaan se on se ammatillisen vastuun ja potilasturvallisen toiminnan kivijalka. Se auttaa toimimaan oikein niissä monimutkaisissakin tilanteissa. Kyllä. Ja hei, me haluttaisiin nyt kuulla myös sulta, mitä ajatuksia tai kysymyksiä tämä herätti? Tai onko sulla kenties omia kokemuksia tämän lain soveltamisesta, joku tilanne, missä sen merkitys on korostunut? Joo, olisi tosi mielenkiintoista kuulla. Kirjoita ajatuksesi tuonne kommenttikenttään. Kokemusten jakaminen on aina arvokasta. Siitä oppii kaikki. Aivan. Kannustetaan siihen ehdottomasti. Lopuksi toivotetaan sulle terveyttä ja rauhallisia päiviä. Ja heitetään vielä pieni mietittävä loppuun. Miten sä aiot ihan käytännössä varmistaa, että pysyt ajan tasalla näistä laista ja velvoitteista ja niiden mahdollisista muutoksista koko sun tulevan uran ajan? Siinäpä pohdittavaa. Tsemppiä opiskeluun. Tsemppiä.